Niin, aloitetaan Messisottelun Käypä HT Leki lehdistötilaisuus ja puheenvuoro ensin Lekin päävalmentajalle Juha Juujärvelle, ole hyvä. Hyvä vauhdikas mestispeli, että oikein tyytyväinen tuohon joukkueen tämän päivän ilmeeseen, millä tultiin sisään, millä hyökättiin, että oltiin niinku hereillä alusta asti ja peli oli laadukasta, että meillä oli 2-0 johon jälkeen, niin vähän alavalla annettiin meidän näkövinkkelistä se tasoitus siitä maaliestä, sitten saatiin 3-1 johto, ylivoimalla aivan huippupaikka pistää 4-1 maali, mikä olisi tietenkin voin olla pelin lopputuloksen kannalta aika ratkaiseva maali, mutta ei saatu sitä ja vähän ajan päästä kolisi omissa ja peli meni tasaiseksi ja pelin luonteen mukaisesti kotijoukkue tuli kyllä todella hyvällä rytmillä tuohon viimeiseen erään ja pikkusen ehkä odoteltiin ja luurangot hiipi kaapista esiin, että ollaan näitä tälle kauelle kerätty kantapään kautta opetella tätä johtoaseman pelaamista ja niinhän se sitten lurpsahti omiin, että se jatkoerään maali, niin se oli meiltä kesysuoritus se jatkoerä, että sitä ei käy kiistäminen. Mutta niin muuten 60 minuuttia, hyvää vieraspeliä, vauhikas ottelu ja onnittelut ja kaikki kunnia kotijoukkueille. Sitten kesti pelas loppuun asti ja tietenkin kahden maalin takaa, jossa niin pystyy vähän ottaa sokkaa irti ja vetää olin asenteella, mikä niin näytti tuolle joukkueelle hyvin sopivaa. Että tuli kyllä vahvasti maalille ja oli täys työ yrittää pitää heitä sieltä pois. Mutta että niin kuin sanoin, niin tyytyväinen joukkueen ilmeeseen pyritään parantamaan ja ensi viikolla jatketaan. Sitten Käypä HT, Ville Niemi. Me lähdettiin tähän otteluun. Me tiedettiin, että Leki on nälkäinen. Heillä on hormonitoiminta käynnissä jo edellisen päivän pelistä. He on valmiita. He taisteli alkuun ja heillä on niin vaarallinen joukkue, että me jouduttiin jossain kohtaa puolustuskannalle. Lekin pelaamisessa näkyy, että heillä on hyviä pelaajia, lupaavia pelaajia, ja kiekollinen joukkue pelaa erittäin organisoitua jääkiekkoa. Meillä oli 2-1 tilanteessa, kun me oltiin perässä 2-1, meillä oli 3 maalintekopaikkaa, 2 metriä maalista. Kahdesta pyyhittiin pölyt ja luultiin, että kolmannella kerralla oli puhdas kiekko, mutta siitä laukauksesta tulikin muffins. Ja vastahyökkäyksestä Männikkö ja Heikkilä tehtiin tilanteeksi 3-1. Mutta me erätauolla päätettiin, että me tullaan tähän takaisin. Joskus sä oot edessä, joskus sä oot perässä. Peli on pitkä. Ja tänään onni suosi meitä lopussa. Semmosta. Lehdistöllä kysyttävää. Tänään ei ollut lehdistöllä kysyttävä, niin lopetetaan lehdistöllä. Se oli tyhjä.